Egli Ortio Stepanovan fondu täytti 20 vuotta. Sen tavoitteen on säilyttää Vienan Karjalan kulttuuriperintöä kirjoittajan Ortio Stepanovan tuotantoa ja luodia tunnetuksi runopajoperintöä. Säätiön perustivat Olga ja Mihail Stepanovit säätiön toiminnan kautta. He tutustuttavat Kalevalan piirin asukkaita ja turisteja kansalliseen kansantaiteeseen, kirjallisuuteen ja historiaan. Työ säätiössä on tullut heidän elämänsä asiaksi. 20 vuoden aikana Haikulassa on tehty Ortio Stepanovin museotalo, Onttotalo ja Stepanovin Aittamuseo. Säätiö on monesti voittanut kilpailuissa ja saanut rahoitusta presidentin säätiöstä. Haikolan kylässä on pidetty paljon festivaaleja, konsertteja ja kulttuuritapaamisia. Yksi viimeisistä projekteista on sukulaisten polkua pitkin hanke, joka on omistettu kylässä syntyneille runonlaulajille ja sadunkertojille. Toimituksemme on ollut useasti yhteistyössä Ortio Stepanovin säätiön kanssa. Onnittelemme Stepanovien perhettä säätiönsä vuotispäivän johdosta.